Eli seuraavaksi me lähdetään tekemään meidän kisapizza. Eli ensin valmistetaan pizzapohja. Tämähän on normaalia pizzaa huomattavasti paljon pienempi, koska kukaanhan ei jaksaisi sellaista isoa makeaa pizzaa syödä. Näin me ollaan saatu tehtyä reunat meidän pizzalle. Ja seuraavaksi me laitetaan siihen mascarpone. Mascarpone on maustettu vaniljalla ja sitruunalla. Sitä on otettu vähän kiinni vaniljakreemijauheella, niin se ei sitten holaha tonne uunin pohjalle paistossa. Siitä tulee todella tiukka musta savu, olen testannut. Sitten laitetaan mukaan lakritsit. Ja sen jälkeen koko komeus on valmis uuniin. Noin. Semmoisen puolisentoista minuuttia, pari minuuttia se ottaa. Vähän pyöritellään sitä ja käännellään, koska kuten huomaatte, niin kaikki lieskat on tuolla sivuilla, niin se muuten pallaa sinne, eikä kukaan halua syödä palannutta pizzaa. Ja sen jälkeen siihen päälle tulee tomusokeri, missä on lakritsijauhe. Tuo mukavan makeuden noihin suolaisiin reunoihin. Ja sitten toinen pääosan esittäjä eli vadelma pintaan. Ja sitten Kouvolan lakritsin lakritsikastike. Avot